Joo, hyvää aamupäivää vaan munkin puolesta. Eli mä oon Marjatta Kekkonen ja mä työskentelen täällä THL:ssä lapset, nuoret, perheet yksikössä. Ja tässä on nyt ajatus, että mä noin puolen tunnin ajan kerron vähän tästä perhekeskustoimintamallista. Ja siinä lopussa on tarkoitus myös jättää tilaa vähän aikaa vähän kysymyksille. Ja mä toivon, että kun täällä ei ole yhtään kelloa missään, että joku pitää mua vähän ajassa kiinni ja varoittelee, että jos mä oon ylittämässä aikaani. Toi oli ihan hyvä tuo kehystys tähän päivän kokonaisuuteen, mutta ennen kuin mä aloitan, niin mun tekisi mieli vähän kysyä, minkälaista väkeä täällä salissa on. Eli kuinka moni teistä tulee sosiaalihuollon alueelta tai tehtävistä tai palveluista? Käsi ylös. Vähän eri puolilla. Entäs terveydenhuollon? Vähän pienempi osa. Varhaiskasvatuksen? Muutama. Koulun, opiskeluhuollon? Entäs järjestöt tai muu kolmas sektori? Joo. Järjestöjä jonkin verrankin täällä. Me ollaan tosiaan tilanteessa, jossa kehittämistyötä näiden lapsi- ja perhepalveluiden yhteydessä viedään eteenpäin monialaisesti, monitoimiaisesti, moniammatillisesti. Ja perhekeskustoimintamalli on oikeastaan alun perinkin mun mielestä ollut tämmöinen monitoimiainen, mä käytän vähän synonyymeinä näitä sanoja, monitoimiainen tai monialainen palvelumalli. Ja katsotaan nyt, mihin päin mä... Ootas, otetaan noin päin. No niin. Jonka kehittäminen, niin mä ihan lyhyesti tästä historiasta, eli tämäkään kehittämistyö, tämä LAPE iso muutosohjelma ei tokikaan lähde tyhjästä, ja monet teistä on ollut ehkä mukana esimerkiksi näissä edellisissä isoissa kansallisissa kehittämisohjelmissa, joita täällä lasten ja perheiden palveluiden kokonaisuudessa, niitä kutsuttiin lasten kasteohjelmiksi, joita koordinoi Arja Hastrup, kehittämispäällikkö tästä meidän yksiköstä. Mutta ehkä vielä meidän muutaman askeleen taaksepäin tässä perhekeskustoimintamallissa. Eli perhekeskustoimintamalli on siis tämmöinen ennaltaehkäisevä ja varhaisen tuen monialainen palvelukokonaisuus, jonka kehittämistyö lähti ikään kuin Suomessa alkuun tai käynnistyi, ensimmäiset juonteet käynnistyi jo 2000-luvun alussa. Eli takana on jo ehkä 15 vuotta historiaa. Mutta se tapa tai jotenkin ehkä ne muodot, millä se lähti käyntiin, ne on aika lailla toisenlainen kuin missä me ollaan nyt tässä hetkellä, tässä LAPE-ohjelmassa. Eli 2000-luvun alussa oli kysymys ennen kaikkea ehkä tämmöisistä yksittäisistä kuntakohtaisista järjestöjen käynnistämistä hankkeista. Muutamat ehkä tämmöiset tulisieluiset kehittäjät innostui tästä mallista, ja tässä on tuo Leksandin Ruotsista, Leksandin kunnasta tullut malli, joka oli siihen aikaan niin kuin tämä innostuksen virittäjä. Omasta näkökulmastani sitten myöhemmin myös muita Ruotsista tulleita malleja, niin kuin käytiin hakemassa mallia niistä täältä Suomesta. Sitten tuossa 2000-luvun puolivälissä niin ministeriö, STM, ministeriön aloitteesta koottiin tämmöinen laajapohjainen kumppanuushanke, joka on sitten kulkenut tämmöisen perhehankkeen nimellä. Ja aika moni ehkä tässä salissakin tai muutama ehkä tässä salissakin tuntee tai on ollut jo silloin mukana tässä perhekeskustoiminnan kehittämisessä tässä perhehankkeessa. Se, mikä oli tässä mun mielestä jo loi vähän semmoista niin kuin pohjaa tähän nykyiseenkin kehittämisrakenteeseen, oli se visionäärisyys, joka silloisella perhehankkeen vetäjällä Riitta Viitalalla oli. Hän kokosi yhteen sekä sosiaalialan tai sosiaalihuollon, terveydenhuollon, järjestöjen, seurakuntien ja myöskin sivistystoimen, koulu- ja varhaiskasvatuksen toimijoita ja edustajia. Ja
ajatuksella, että tätä varhaista tukea ja ennaltaehkäisevää terveyttä ja hyvinvointia edistävää toimintaa, että sen niin kuin toteuttamiseksi oikeasti tarvitaan monenlaisia ammattilaisia ja osaajia. Ja jotenkin, jotta sillä on vaikuttavuutta, niin nämä pitää koota yhteen. Tässä 2000-luvun niin kuin lopun kehittämistyössä oli myös tiivistä yhteistyötä muiden pohjoismaiden kanssa. Järjestettiin tämmöisiä pohjoismaisia perhekeskuskonferensseja, ja nämä pohjoismaiset mallit myöskin toimi aika isona innostajina ja jotenkin semmoisena suunnannäyttäjinä. Ja sitten voi ehkä sanoa mun mielestä, että tämä kasteohjelma ensimmäinen ja sitten vielä erityisesti tämä toinen kasteohjelma, niin nämä nosti tämän perhekeskuskehittämisen ja tämän palvelukokonaisuuden niin kuin tämmöiseksi kansalliseksi kehittämiskärjeksi. Ja tätä linjaa mun mielestä nyt ollaan niin kuin viemässä eteenpäin myös tässä LAPE-ohjelmassa. No, 2012 me julkaistiin tai koottiin semmoinen pieni tutkimusraportti, jossa me kysyttiin kunnissa, että minkälaisia perhekeskuksia meillä Suomessa on. Ja siinä raportissa me pystyttiin erottelemaan tai jotenkin tunnistamaan, että meillähän on itse asiassa hirveän monenlaisia perhekeskuksia Suomessa, josta tässä näette nämä mallit. Ja nämä on itse asiassa mun mielestä edelleenkin olemassa Suomessa. Meillä on esimerkkejä juuri näistä hyvinvointineuvolatyyppisistä hyvinvointineuvolapalvelukokonaisuuksista. Meillä on esimerkkejä järjestöjen ylläpitämistä ja tuottamista näistä perheen taloista. Meillä on esimerkkejä avoimen varhaiskasvatuksen ympärille, tämmöisen avoimen kohtaamispaikan ympärille rakentuneesta perhekeskus- tai sen tyyppisestä toiminnasta. No, sen lisäksi tässä raportissa tai tavallaan tässä aineistosta nousi esille, että Suomessa perhekeskuskäsitettä käytetään hyvin laajasti myös tämmöisenä perhetukikeskusmerkityksessä, joka liittyy erityisesti lastensuojelun avohuollon tämmöisiin niin kuin kuntouttaviin keskuksiin. Ja tätä käsite ikään kuin sekaannusta myöskin tässä perhekeskusmallin kehittämisessä me yritetään tietenkin hälventää, eli perhekeskus on jotain muuta kuin lastensuojelun tämmöinen kuntouttava tai joku muu erityispalveluiden keskus. No, tässä raportissa, ja toi monialainen perhekeskus tuossa keskellä, puolet näistä mukaan tulleista perhekeskusmalleista kuuluu tähän monialaiseen, ja se viittaa siihen, että kaikki nämä elementit oli tavalla tai toisella läsnä siinä perhekeskusmallista, ja pienen pieni osa niistä oli myös tavalla sijoitettu niin kuin samoihin tiloihin fyysisesti, eli tavallaan semmoisella saman katon alla toimintaperiaatteella. No, tässä raportissa me myös nostettiin esiin muutamia asioita, joita nähtiin tärkeäksi ikään kuin kehittää ja viedä eteenpäin, jotta me päästään tämmöiseen verkostomaiseen ja laajapohjaiseen perhekeskusmalliin. Ja itse asiassa, kun mä katsoin nyt näitä raportin, niin kuin, voisiko sanoa, suosituksia, niin mun mielestä aika iso osa näistä on nyt sisäänkirjoitettuna myös tässä LAPE-perhekeskusosiossa. Eli me vahvistetaan tätä monialaista palvelukokonaisuuden rakentamista ja sovitetaan yhteen toisaalta tietysti tätä johtamistoimintaa, palveluita ja asiakastyötä ja näitä yhteistoimintarakenteita. Ja tämä kolmannen sektorin järjestöjen ja seurakuntien niin kuin integroiminen osaksi tähän toimintamalliin on mun mielestä ollut aivan tämmöinen niin kuin suomalainen vahva erityispiirre. Et on todella nähty merkityksellisenä, että meillä on järjestöt mukana tässä toimintakokonaisuudessa. Vanhempien ja perheiden osallisuus ja vanhemmuuden ja lapsen tukeminen ja siihen liittyvät niin kuin uudet keinot, työkalut
joita sitten myöhemmin tässä työpajaprosessissa avataan enemmän. Osaamisen vahvistaminen. No, mä en mene nyt... Oho, hyvä. Eli sitten seuraavaksi ehkä tästä näin, eli että perhekeskustoimintamalli ja ehkä muutama sana siitä, että miksi... Tämä on vähän huonosti tämä mikrofoni tässä. Minkä takia me tarvitaan perhekeskusta tai tämän tyyppistä uutta toimintamallia. Ja yksi varmaan, niin kuin mikä tässä LAPE-ohjelmassakin on ihan auki kirjoitettu, on juuri tämä asia, että palveluista koituvat, että tämä kustannusnäkökulma on tässä yksi keskeinen perustelu. Mä ehkä itse haluan kuitenkin niin kuin nostaa esille sen tosiasian, että mikä tulee meidän lapsiperhepalveluita tutkijoilta, lapsiperhepalveluiden tutkimuksesta on, että itse asiassa kuitenkin suurin osa, keskimäärin 87-80% palveluiden käyttäjistä koki saaneensa riittävästi tukea. Erityisesti äitiys lastenneuvolaan, varhaiskasvatukseen, esiopetukseen, kouluun, kouluterveydenhuoltoon ja terveyskeskuspalveluihin ja lääkäripalveluihin oltiin tyytyväisiä. Eli pääsääntöisesti tai valtaosa ihmisistä, lapsiperheistä, vanhemmista on tyytyväinen näihin palveluihin. Et mun mielestä tämä on erittäin niin kun tärkeä pitää mielessä, että tässä ei olla kyseenalaistamassa tai millään tavalla romuttamassa niin kun jo hyvin toimivia palveluita. Mutta meillä on kuitenkin merkittävä osa kansalaisia, jotka ei syystä tai toisesta koe saavansa sitä tukea, tai vaikka he olisivat saaneet tukea, niin se ei ole heidän mielestään ollut sellaista, mitä he olisivat toivoneet tai tarvinneet. Luonnollisesti tämä tyytyväisten ja tyytymättömien välinen suhde, ehkä tyytymättömien osuus kasvaa mitä pidemmälle, tai mitä niin kuin ehkä tämmöisistä erityisemmistä palveluista on kysymys. Mutta reilu kolmannes näistä kohdennettua tukevia tarvitsevista vanhemmista tosiaan koki, että tämä saatu tuki ei vastannut odotuksia tai sitä ei ollut lainkaan. Ja tämä on mun mielestä kuitenkin sellainen asia juuri, mihinkä palveluiden kehittämisellä on mahdollista vastata. Ja se on yksi ehkä, mikä perustelee tätä perhekeskustoiminnan niin kuin rakentamista. Eli perhekeskustyön tavoitteena ehkä vähän tällainen omin sanoin sanottuna niin on vahvistaa perheissä ja vanhemmissa jotenkin niitä tekijöitä, jotka suojaa lasta, lapsen terveyttä, hyvinvointia, kehitystä, kasvua. Kaikkia niitä asioita, mitä siellä arjessa lasten kanssa eteen tulee ja erityisesti jotenkin tarttua vanhempien kanssa yhdessä toimeen tilanteessa, jossa tiedetään tai tunnistetaan, että yhdessä samassa perheessä on useampia sellaisia elinolotekijöitä, esimerkiksi työttömyyttä, sairautta, mahdollisesti eroja, paikkakunnan muuttoja ja niin edelleen, taloudellista niukkuutta, jotka tiedetään nyt tutkimuksen perusteella, ovat ikään kuin kasautuneena erityisesti iso riskitekijä myös lapsen hyvinvoinnille. Eli vahvistamalla jotenkin niitä voimavaratekijöitä, esimerkiksi sosiaalisia verkostoja ja lapsen ja vanhemman välistä suhdetta, vuorovaikutusta, huolenpitomahdollisuutta ja niin edelleen, voidaan vaikuttaa myös sitten lapsen hyvinvointiin. Perhekeskus, lapsi- ja perhepalvelujen tässä LAPE-muutosohjelmassa määritellään nyt tällä hetkellä tällä tavalla. Eli perhekeskuksella tarkoitetaan siis lähipalvelujen kokonaisuutta, joka sisältää lapsille ja perheille suunnatut hyvinvointia ja terveyttä sekä kasvua ja kehitystä edistävät että varhaista tukea ja hoitoa
tarjoavat palvelut. No, ymmärrätte varmasti, että tämä on aika yleinen, geneerinen määritelmä, ja yksi itse asiassa nyt tämänkin työpajapäivän ja työpajaprosessin tehtäviä on ikään kuin antaa vähän enemmän lihaa luiden ympärille, että mitäs tämä käytännössä voisi tarkoittaa, mitä kaikkia asioita tällöin tehdään tai minkälaisia palveluja ja toimintamalleja me tarvitaan, jotta nämä tavoitteet tai tämän tyyppinen tehtävä tulee täytetyksi. Ajatuksena on, että perhekeskus on tavallaan tämmöinen universaali palvelumalli. Se palvelee kaikkia lapsia ja perheitä, mutta tässä ohjelmassa on sitten erityisesti nostettu esille muutamia semmoisia väestöryhmiä, joiden tarpeet tai joiden tarpeisiin vastaaminen vaatii palveluita ehkä erilaisia toimia kuin niin sanotun valta- tai kantaväestön tarpeisiin vastaaminen. Itse mä ajattelen, että tämä erilaisten perhemuotojen, joka on itse asiassa läpileikkaava ajatus tässä ohjelmassa muutoinkin, esiin nostaminen tarkoittaa ehkä käytännössä jotenkin sitä, että miten niitä palveluita muotoillaan, miten niitä jotenkin suunnitellaan näille perheille ja lapsille sopiviksi. Mitä siellä täytyy tehdä eri tavalla, mitä ehkä erityisosaamista tarvitaan, vai tarvitaanko? Voiko itse asiassa näillä samoilla käytännöillä kutsua mukaan monenlaisia perheitä? Itse mietin vaikka tätä avoimen toiminnan ja kohtaamispaikan toimintaa, että miten sinne saadaan sekä vammaisten lasten perheet, maahanmuuttajaperheet ja niin edelleen. No, se mikä on nyt ehkä jotenkin omasta mielestäni se iso haaste tai jotenkin iso asia on se, että me ollaan tosiaan tässä sote-maailmassa menossa kohti tätä maakuntamallia. Ja mun omassa ajattelussa me ollaan ikään kuin tekemisissä sellaisen rakenteen tai ilmiön kanssa, joka ei ihan vielä ole konkretisoitunut. Meillä ei ole vielä niitä sote-maakuntia, meillä ei ole vielä niin kuin lainsäädäntöä niiden ympärille. Ja ehkä alueilla ei vielä ihan ne maakuntarajatkaan ole tiedossa. Eli me ollaan vähän tämmöisen, niin kuin, jos mä tuskallaan käyttää vähän sanaa, kuin tämmöisen haamuilmiön kanssa tekemisissä. Mutta juuri sitä työtä meidän täytyy ikään kuin nyt yrittää ennakoivasti tehdä. Miten matalan kynnyksen perhekeskustoimintamallia tulee kehittää ja rakentaa tässä maakunnallisessa sote-rakenteessa, oletetussa visioidussa maakunnallisessa sote-rakenteessa. No, perhekeskustoimintamalli ei lähde tosiaan tyhjästä, ja tämä kuva pyrkii tiivistämään joitain sen olennaisimpia piirteitä tähän kehittämistyöhön. Ja tästä mallista tai tästä kuvasta ehkä osaatte lukea, että tietyssä mielessä, jos mietitte mun aikaisempaa kuvaa siinä, miten tässä raportissa tuli esiin, että meillä on tämmöisiä varhaiskasvatuskeskeisiä ja neuvolakeskeisiä ja järjestökeskeisiä perhekeskuksia. Tässä mallissa on ikään kuin tämmöinen systeeminen ote. Ajatellaan, että me tarvitaan kaikki nämä elementit mukaan hyvin toimivaan ja tulokselliseen perhekeskuspalveluverkostoon. Ja nyt on ehkä ihan hyvä huomata myös tässä tätä terminologiaa. Meillä ei ole vielä itselläkään ihan pitkälle jäsentynyt tämä, että toimintamallin, verkoston ja niin edelleen ero. Mutta verkosto viittaa mielestäni enemmän siihen, että esimerkiksi järjestöjen ja kuntien tuottamien varhaiskasvatus ja muiden palveluiden kesken luodaan yhteistyörakenteita, verkostomaisia koordinaatiorakenteita, jotta päästään tosiaan tähän monialaiseen yhteistyöhön. Ja tämä, voisiko sanoa, toiminnallisempi integraatio ehkä koskee erityisesti sosiaali- ja terveyspalveluja, lasten ja lapsiperheiden sosiaali- ja terveyspalveluita. No, perhekeskus
toimintamallista, niin mielestäni voidaan ehkä kuitenkin erottaa sitten jotenkin ehkä kaksi tämmöistä niin kuin kehittämislinjaa tai kokonaisuutta, vaikka nämä kaikki nivoutuu yhteen. On toisaalta tämä, niin kuin tämän palvelukokonaisuuden rakentaminen, eli meillä ei ole vielä ihan selkeää tai ihan lopullisesti päätettyä tietoa siitä, että, tai lopullista päätöstä tai jotenkin lopullista niin kuin freimausta siitä, että mitkä palvelut lopulta vähintään tulisi kuulua tähän perhekeskukseen, jotta siitä voidaan puhua perhekeskuksessa. Mutta jotain kriteereitä sille varmasti joudutaan laittamaan. Mutta tästä mallista, tästä kuvasta käy ilmi, että siinä on otettu tosiaan vahva kanta jo siihen, että siinä tulee olla näitä avoimia kohtaamispaikkoja tai avoin kohtaamispaikka ja toisaalta näitä järjestötoimijoita. No sitten me tullaan näihin ohjaaviin periaatteisiin ja nämä mielestäni jotenkin antaa ikään kuin reunaehdot sille, miten, millä tavalla palvelut tulee koota yhteen ja verkostoida, jotta siinä toteutuvat aikaisempaa paremmin lapsen oikeudet ja etu, tämä lapsi- ja perhelähtöisyys, palveluiden saavutettavuus ja saatavuus, toisaalta tämmöinen nopea palvelutarpeen arviointi ja tuen ja tuen saanti, vertaistuki ja nämä vaikuttavat menetelmät. No, pikkasen avausta siitä, että mitä ainakin on, tai minkälaisia ikään kuin hahmotelmia. Mä haluaisin nyt tässä kohtaa vielä vähän sanoa, että tämä on luonnostelua, tämä on vähän tämmöistä niin kuin viime keväänä tässä projektisuunnitelman valmistelun yhteydessä hahmoteltua näkemystä siitä näistä palveluista perhekeskustoimintamallissa, mutta tämä on ehkä nyt jotenkin sitä työtä, mitä on tarkoitus nyt tässä iltapäivänkin työryhmässä tosiaan jatkaa. Mähän olen itse jotenkin ollut hyvin pitkään jotenkin ajatellut, että perhekeskus on hyvin semmoinen, voisiko sanoa tiivis, melko suppeakin palvelu, kokonaisuus äitiys- ja lastenneuvolan perhetyön ja tämän avoimen varhaiskasvatuksen ympärille. Mutta tästä kuvasta te näette, että tässä ollaan rakentamassa huomattavasti laajempaa, monimuotoisempaa kokonaisuutta ja on niin kuin tärkeää pohtia, millä tavalla ja mitkä näistä palveluista on tosiaan tärkeää pitää lähipalveluina lähellä lasten ja perheiden kehitys tai näitä asuin- ja elinympäristöjä. No sitten lopuksi, tai jotakuinkin lopiksi mä haluan tuoda esiin, että perhekeskustoimintamalla, niin kuin tästä huomaatte, niin ehkä liittyy tähän palveluiden kokonaisuuteen, mutta siis tietenkin siellä täytyy olla näitä sisältöjä, että mitä tavoitellaan ja millä tavalla. Ja tässä on ikään kuin sitten kiinnitetty tähän perhekeskustoimintamallin kehittämiseen lukuisia muita tässä LAPE-ohjelmassa kevään ja kesän aikana valmisteltuja näitä projektisuunnitelmia ja niitä sisältöalueita. Ja näitä sisältöalueita, vanhemmuuden ja parisuhteen tuen vahvistaminen, eroauttamisen palveluiden ja tämän yhteistyön vanhemmuuden kehittäminen, turvapaikanhakijoiden ja maahanmuuttajaperheiden aseman ja palveluiden saatavuuden parantaminen ja sitten nämä näyttöön perustuvat varhaisen tuen, hoidon ja vanhemmuustaitojen niin kuin työkalupakit. Kaikki nämä on isoja kokonaisuuksia sellaisinaan, mutta ajatuksena on jotenkin, että niitä toteutetaan tai iso osa esimerkiksi niiden toteuttamisesta tapahtuisi tulevaisuudessa systemaattisesti täällä perhekeskustoimintamallin sisällä. Näihin toimintamalleihin tai näihin suunnitelmiin ja sisältöihin me tullaan palaamaan ja ikään kuin mennään tarkemmin seuraavissa työpajapäivissä. Niitä ei avata tässä kohtaa. No mitä tavoittelemme? Ehkä mä itse ajattelen ja jotenkin tästä
voisiko sanoa suunnitelmasta, perhekeskustoimintamallin suunnitelmastakin, niin voisi ajatella, että jos me ollaan vuoden lopussa tai ensi vuoden alkupuolella jollain tavalla hyvässä yhteisessä käsityksessä siitä, että miten tällaiset asiat jotenkin voitaisiin kuvata kautta mallintaa perhekeskustoimintamallin yhteydessä, niin me ollaan tehty isoa työtä. Ja tässä päivässä voisin sanoa, että me keskitytään kuitenkin vasta tuohon ensimmäiseen kohtaan, ensimmäiseen ja toiseen ehkä kohtaan, eli tätä palveluiden kokonaisuutta eri puolilta hahmotettuna. Kiitoksia. Kiitoksia. Tässä vaiheessa haluaisin kysyä, että onko jollakin nyt jo kysymyksiä siellä? Tuolta saatte boksin, jolla pääsee ääneen, jotta myöskin striimauksen kautta kuullaan. Joo, moi kaikki. Mä oon Turkan Ville Aishartsista ja tuossa pisti silmään siis se, että kun perhekeskustoimintamallia ollaan rakentamassa, niin meillä on Aishartsissa ilo ja kunnia tehdä töitä siis jatkuvasti tämän 10-20% kanssa vanhemmista ja perheistä, jotka ei istahda mihinkään palveluun. Ja ne on vihaisia, niiden lupaukset on petetty 1 000 000 kertaa, niillä on minkäänlaisia mahdollisuuksia, etenemismahdollisuuksia tässä yhteiskunnassa. Ne miehet on alkoholisoituneita, ne perheet on eronneita, ne lapset on turvattomia ja ne ei kyllä tule sinne perhekeskukseen. Ei ole tullut tähän asti eikä tule tulemaan tästä eteenpäinkään, ellei ne saa jotain sieltä, mikä on hyvin konkreettista, esimerkiksi ruokaa tai jotain muuta hyödykettä, tai jos ei niitä mennä hakemaan sinne ja pidetä niitä lupauksia, mitä niille perheille on annettu. Ja tässä niin kuin sinällään varmaan kaunis ajatus, mutta mua pelottaa se, että se aktiivinen 80% ottaa tämän perhekeskuksen haltuunsa, jos ei sille asialle tehdä todella huolellisesti jotain, muuteta niin kuin täydellisesti sitä asennoitumista ylipäätänsä ihmiseen, mitä tässä maailmassa tai tässä maassa tällä hetkellä tehdään. Että siinä meillä on ehkä isoin pähkinä purtavaksi. Kiitos. Kiitos. Ja tässä. Joo, Juha Luomala tuossa sosiaali- ja osaamiskeskus Versosta. Tuossa oli yksi pähkinä purtavaksi aikaisemmassa, mutta sitten mä mietin nyt vielä tässä yhtä pähkinää purtavaksi. Mä ajattelin, että hyvin kyllä otitte esille tuon yhteyden nyt tähän tulevaan sote-uudistukseen, mutta että mä jotenkin niin kuin haluaisin, nyt mä en pysty päästäni heijastamaan sitä kuvaa, jossa nyt ensimmäisen kerran näin hyvin, olisiko ollut Tuomas Pöystin kuvaamana sen kokonaisuuden, se maakunnan sote-palvelujen kokonaisuuden, jossa oli se, tämä maakunnan oma palvelulaitos ja ne palvelut, mitkä hankitaan ulkopuolelta ja sitten mitä se palvelulaitos ostaa ulkopuolelta mahdollisesti ja tuottaa itse. Ja no, mutta se pitäisi olla tuossa vierellä, mutta että itse asiassa niin tähän pitäisi tämä perhekeskusmalli nyt niin pystyä rakentamaan sisään siihen kuvioon, miten ajatellaan maakunnan järjestävän sote-palvelut. Että muuten tämä jää sen ulkopuolelle, kun tuossa oli lastensuojelun, lapsiperheiden sosiaalityötä ja äitiysneuvolaa ja muita maakunnan tehtäviä, että onko ne sitten semmoisia, mitkä pystytään sitä maakunnasta jotenkin tuomaan tähän perhekeskustoiminnan tasolle. Että se on semmoinen mietityttävä asia. Toki ne on varmaan niitä maakunnan viranomaistehtäviä suurimmaksi osaksi, josta se maakunta pystyy itse päättämään, jotka ei tule sitten sen piiriin, mitkä pitää taas sitten niin kuin kilpailuttaa. Mutta niin kuin yhteenvetona, että mielestäni tämä pitää siihen kokonaisuuteen jotenkin pystyä niin kuin sisällyttämään, että tämä tulee onnistumaan, tämä perhekeskus. No mä voin kommentoida ihan sillä, että oikeastaan juuri siitä mielestäni on nyt kysymys tässä meidän työpajatyöskentelyssäkin, että muut voi tätä vielä täydentää ja tarkentaa, mutta itse ajattelen näin, että järjestämisestä vastaa maakunta, mutta se, missä palvelut tuotetaan, missä ne ovat lasten ja perheiden saatavissa ja saavutettavissa, niin se on ikään kuin tämä yksi näistä lähipalvelu
palveluperiaatteista. Ja sitten tulee tietenkin nämä, että mitkä kaikki tahot on niitä tuottajia, onko ne julkiset tuottajat, yksityiset, kolmannen sektorin, on meillä tälläkin hetkellä, mutta tämä maakunnallinen rakenne tulee tuottamaan tai tulee tuomaan siihen muutoksia, mutta kyllä olet aivan oikealla jäljellä ja tämä on juuri se kysymys, yksi niistä kysymyksistä. Ja tässä on puheenvuoroja tuolla, ole hyvä. Joo, Esa Kohtamäki, Porin sivistystoimista. Mä vielä halusin tässä vaiheessa, kun prosessissa ollaan alussa, niin sekoittaa sillä tavalla palettia, että mä pelkään, että nyt tulee taas tämmöisiä erilaisia laitoksia tai yksiköitä, ja sitten kuitenkin ne muodostaa oman tiiviin toimintaympäristön, ja silloin jää taas niitä rajoja, joita on vaikea ylittää, on järjestelmät on erilaiset ja systeemit, että mä, jos tämmöinen perhekeskus toiminta lähtisi niin kuin laajasti toimimaan, niin haluaisin, että se kattaisi niin kuin lapset ja nuoret. Nythän se rajoittuu ikään kuin näissäkin kalvoissa niin kuin lapsiperheessä ja puhutaan alle kouluikäisistä lapsista helposti. Että ei se muodostaisi, niin kuin nytkin jää varhaiskasvatuksen ja kouluväliä rakoja, alakoulu- ja yläkouluväliä rakoja. Sitten ne opiskelija-oppilashuollon palvelut kuitenkin pitäisi olla yhtenäiset. Eli että ei tulisi mitään keinotekoisia rajoja, vaan tämä ainakin lähtökohtaisesti nyt suunniteltaisiin alusta alkaa niin, että se kattaisi ne lasten ja nuorten ja siihen liittyvän perheen palvelut. Kiitos. Mä ajattelin, että täällä on kuullut aika monta semmoista näkökulmaa, missä... Ehkä voiko kommentoida tai vastata, että tämä lapsikäsite, niin tämä kattaa siis myös nuorisoikäiset. Mä en sitä huomannut tuossa sanoa, mutta että se on nimenomaan nyt laajennettu. Mutta, ja sitten ehkä haluaisin niin kuin korostaa sitä, että vaikka tässä perhekeskustoiminnassa myös haetaan sitä palveluiden ehkä fyysistä koostamista yhteen, mutta kyllä me tässä korostetaan nimenomaan myös tätä verkostomaista ja tämän verkostomaisen työskentelyn ja sitä tukevien erilaisten koordinatiivisten rakenteiden niin kuin luomista. Että ole hyvä. Joo, kiitos. Tästä tuli monia hyviä pointteja ihan joihinkin vaan puutun, niin yksihän tietysti peruste tässä perhekeskustoiminnan tai tämän verkoston perustamisessa on niin kuin se nykyinen ongelma, että meillä on hajanaisia palveluja ja näistä ne ei ole niin kuin yhteensovitettuja, että kyllähän tässä on niin kuin tosi iso haaste yhteensovittaa ja tehdä niissä semmoinen hyvin toimiva kokonaisuus. No tämä ikäraja varmaan on tässä semmoinen kysymys, joka meille tässä taustalla kummittelee ja sitä mietitään. Tällä hetkellähän me on sanottu, että se ulottuu ainakin tässä vaiheessa kouluikäisiin palveluihin sillä tavalla, että esimerkiksi jos kasvatus- ja perheneuvola sinne kuuluu, niin jotenkin järkevä koordinoida näitä palveluja sitten sinne koulujen suuntaan tai vanhemmuuden tukea tai näin. Mutta nythän me seuraavassa esityksessä kuulemme sitten tämän kouluterveydenhuollon ja muun opiskeluhuollon palvelujen osuuden. Että katsotaan, mutta miksi tämä muotoutuu, niin tässä pitää kyllä aika nyt meidän aktiivisesti miettiä. Mutta sitten tietysti tämä sote-rakenne, niin tässä on kyllä tarkoitus, että tämä sovitetaan tähän uuteen sote- tai tähän rakenteeseen, missä on sote-palvelut ja nämä maakunnan kunnan niin kuin palvelut. Ja tämähän tarjoaa nyt tämä perhekeskustoimintamalli niin kuin tämmöisen rakenteen, jonka puitteissa ne voidaan sovittaa. Nämä, joita otit esille, Juha, niin nehän viittaa nyt aika paljon tämän valinnanvapauden mukanaan tuomaan ratkaisuihin, ja niitähän ei ole vielä tehty. Mutta tietysti koko ajan niinku seurataan, että mitä ne tulee tuottamaan tässä ja mitä ne tulee sitten näille lapsiperheiden palveluille sitten aiheuttamaan. Mutta tämä kyllä meiltä kaikilta nyt vaatii valppautta ja miettiä, että miten tässä tehdään niinku paras mahdollinen kokonaisuus. Kiitos. Täällä on kaksi puheenvuoroa ja mä mietin sellaista, että jatketaanko siinä vaiheessa eteenpäin, niin kuin kerroit, että kuullaan tästä koulumallista ja sitten palataan uudestaan keskusteluun, jos sopii. Mutta siellä ja siellä. Kiitos. Mä oon Kati Palsanen SOS-lapsikylästä ja olisin kaivannut vähän samaa tai sen, mitä tulkitsin, mistä Ville aloitti, että eihän minkään keskuksen perustaminen sinänsä ole itse tarkoitus, mutta että sitä niin kuin sen kirkastamista, että mitä ongelmaa me ollaan ratkaisemassa. Ja mä ainakin ajattelisin, että meidän näkökulmasta se ongelma, jota me ollaan ratkaisemassa, on se, että ne perheet, jotka tarvitsee tukea, eivät tule tällä nykysysteemillä riittävän oikea-aikaisesti, tehokkaasti, vaikuttavasti ja kustannustietoisesti autetuksi.
Ja siihen mulla niin kuin on ihan toi sama epäilys kuin Villelläkin, että ratkaistaanko me nyt tässä riittävästi sitä pulmaa vai tullaanko me edelleen tukemaan sitä 80%, joilla on ne riittävän hienot emmaljungat, joilla kehtaa mennä sinne perhekeskukseen, koska ne on tämän tyyppisiä ne esteet, joita meidän pitäisi voittaa. Ja siksi mä en vielä tässä kuule sitä puhetta mun mielestäni riittävästi, että me oltaisiin vähintään yhtä kiinnostuneita siitä, että miten ne perheet tulee sinne keskukseen, kuin että miten ne asiantuntijat menee sinne perheiden luokse. Ja toivottavasti me siihen päästään nyt sitten, kun päästään lähemmäksi sitä varhaiskasvatusneuvolaa ja perusopetusta, koska siellähän niidenkin perheiden lapset elää sitä ihan tavallista elämää, jotka tarvitsevat jotain erityistä tukea. Ja siltä osin mä ajattelisin, että myös tämmöiset, niin kun, se niin kun kohtaamispaikka velvoite, niin ei niin kun jumituta siihen, mikä ehkä vähän tästä Porin puheenvuorossa, että tarvitaan jotain uusia organisaatioita ja uusia. Meillä on jo aika paljon kohtaamispaikkoja, jotka voi olla sit niitä niin sanottuja perhekeskuskohtaamispaikkoja, mutta tosiaan, että se olisi vielä kirkkaampi meidän jotenkin yhteisesti se ongelma, jota me ollaan ratkomassa, niin sitä kirkastamista mä ainakin toivoisin. Kiitoksia. Hyvä. Ja otetaan yksi puheenvuoro tuossa ja sitten jos haluat vastata jotakin ja siirrytään sitten vähän eteenpäin. Ja täällä on useampi puheenvuoro, mä tiedän pyydettynä. Me pidetään huolta, että kaikki kerkee vielä tänään tähän asiaan ottaa kantaa. Joo. Hei, Tiia Ristimäki Vantaan kaupungilta, lasten ja nuorten palvelujen koordinaattori. En malta olla kommentoimatta näihin kahteen viimeiseen, eli itse näen, että perhekeskuksen ydinjuttu on se yhteensovittava johtaminen. Ja se liittyy siihen, että toivottavasti lähdetään perheestä, perheen haasteista arjen haltuunottoon. Ja silloin se tarkoittaa tiedon kulkua, että meillä mahdollisimman moni alueella toimija tietäisi, kuka täällä on lasten kanssa tekemisessä kohta, missä se luottamus on. Et jos joku on onnistunut saamaan sen luottamuksellisen suhteen, niin se, kellä on ammattitaitoa ja mahdollisuutta lähteä viemään jotain haastetta, niin heidän pitäisi tehdä yhdessä töitä. Mutta sitten se mun kysymys, kun mä pyysin puheenvuoroa, liittyi nimenomaan tähän ikään. Että minkä ikäisten lasten perheistä on puhe? Ja siihen kommenttina nimenomaan se, että alle kouluikäiset siellä on tietyt toimijat. Sitten kun mennään kouluun, siellä on tietyt toimijat. Ja sitten jos otetaan vielä nuoret mukaan, niin meillä on ohjaamot ja kaikki muut. Sitten täytyy muistaa myös kehittämisessä, että mitä suurempi porukka ja jos kohderyhmä hajautuu, niin yhteistä työtä on vaikea kehittää. Et se täytyy kyllä myös pilkkoa, vaikka kokonaisuus otetaan. Ja juuri siksi meillä on, me puhutaan nyt tästä matalan kynnyksen kokonaisuudesta tavallaan niin kuin yritetään myös näiden olemassa olevien palveluiden ja palvelurakenteiden kautta saada tämä koko ikäluokka ainakin sinne 18 tai pidemmällekin haltuun. Mutta erittäin hyvä näkökulma. Olen samaa mieltä. Mä ajattelin, että ehkä tämän päivän antia on se, että tuodaan näkyväksi ja kuuluvaksi niitä niin kuin huolia ja oman työnsä ja oman tekemisen kautta näkyväksi tulevia asioita. Se on ehdottomasti tämän päivän saldo. Ja musta on hyvä, että se tuodaan näkyväksi. Mun mielestä ajattelen se ajatus siitä, että ettei hukkaannut 10% ja 2%, niin on tärkeä. Mutta jatketaan eteenpäin ja tässä vaiheessa Marke Hietanen jatkaa varhaiskasvatusta koulusta ja oppilaitos lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena teemasta.